Tervehdys, minä olen herra Monotonia ja tänään jatketaan Mini Motorwaysia ja otetaan varmaan weekly challenge tosta, kunhan katsotaan, onko kaikissa on, joo, joku ainakin toi score. Paitsi, että pitäisikö ottaa jotain tämmöisiä vähän huonommin menneitä uudestaan? Tässä olisi Warshaw. Niin täälläkin pitäisi saada 1000 rippiä, että saa challengeit. Toi on mennyt todella huonosti. Jos otetaan sittenkin se eikä viikliä. Ja tuo mumpai, sekin on mennyt vielä huonommin. Tietysti kaikki on suhteellista, että nämä on varmaan vähän vaikeampia kenttiä. Missä se oli se? Otetaan se mumpai. Otetaan tuosta yönäkymä, jos se auttaisi meitä pelaamaan vähän paremmin täällä. Vitsi, täällä on näitä hemmetin rautateitä. Okei. Ja tää oli se juttu, että joo, kun toi pysähtyy, niin sieltä tulee silloin noita matkustajia tai... Niin. Joo. Aina vauhti täysille. Vauhti täysille. Ja onks mä muuten edes... Oon mä melkein kuvassa. Mä en huomannutkaan tota, että... Voi paska. Tolla olisi voinut ehkä tehdä jotain. No. Se on tämmöistä, kun vielä muuttohommeli pyörii, ties kuinka kauan, niin katsotaan, miten se käy. Jos vaikka tänään viittisi sitä, pistetään tätä tietokonekulmaa vähän sen niin kuin parempaan kuosiin. Mutta ei, kun mä oon ruvennut maalaileen. Maalaileen, niin siihen menee taas kaikki huomio. Yllättävän aikaa vievää hommaa semmonen. Varsinkin jos suojaa kaikki niin kuin mihin ei pitäisi maalia tulla sillä edes jotenkin, niin siihen vaiheeseen erityisesti menee aikaa. Ja hyvänen aika, kun maalia kuluu. Ihan naurettava määrä menee pieneenkin koppiin. Roundaboutti varmaan tosta. Tiedän. Vitsi, mä en mitään neliöitä tiedä. Jonkinmoinen vaatekomero, olisikohan se ehkä metri kertaa 2 metriä tai jotain, niin aika pieni vaatekomero, mutta sinnekin meni maalia, niin varmaan puolet 7,2 litran tynnyristä, niin se on aikamoista mun mielestä. Jaa, no toi onkin mielenkiintoinen shetti. Jos vedetään se tosta suoraan yli. Niin joo, muuten. Tässä voisi olla semmoinen pikku taktikointi. Jos noin kerran... Jaa, tuolta tuli tommonen. Jos noin kerran toimii ainoastaan silloin, kun juna tulee, niin... Jaa, okei. Okay. Siinä meni mun idea. Eikö mä ajattelin, että juna kiertää aina yhteen suuntaan, että aina alhaalta tonne suuntaan. Noin suoraan vetää tuon keltaisen vaikka tosta, tota kautta. Sillä, että jos juna lähtisi aina ylös, niin silloin tossa ei tulisi odotusaikaa. Odotusaikaa. Oho. Tuleepas nyt. Noin. Okei. Ja hetkin, oliko tämä nyt se mumpai sitten, minkä mä valittin sitä siitä loppujen lopuksi? Ja niin, mä en huomannut katsoa, että vuorotteleeko toi juna sitten, että se menee alas, tulee takas sieltä ja menee ylös, tulee takas sieltä. Kai se menee sillä lailla, että joo. No nyt sillä taas alhaalta. Okei. Okay. Oh, mitäs toi juna on vähän tommonen... No sanotaan, mielenkiintoinen lisäelementti tähän hommaan. Mutta on se nyt vähän ketuttava. Mm.
No tää kauaa toimittaa keltaisten juttu. Hetkinen, täällä on muutenkin vähän... Oho. Toi onkin muuten... Mielenkiintoinen. Oho. Tehdäänkös... Aha. No itse asiassa joo. Joo. Oho. Hei, ku hetkinen muuten. Mitä mä sekoilen? Joo, noille voi tehdä oma reitti tänne alas, ja sitten toisaalta toi yksi voi mennä tosta tota reittiä ihan, jos sitä huvittaa. Okei, tästä tuleekin mielenkiintoinen taas. Sanoisin, että alkaa muistua mieleen, että miksi tää oli vaikee, mutta en mä kyllä muista edellistä pelikerrasta mitään. Et ei sen puoleen. Joo, vedetään tosta. Ja sitten toi voi mennä tonne. Nyt on... Tolla on kolme, se on toi isoin, ja näillä muilla on kaksi kappaletta. Tää on ihan hyvä tilanne. Mä en tiedä sitten, onko toi... Kai nää puolikkaat talot on sitten niin kun huomattavasti tehottomampia kuin noi kokonaistalot. Aha. Hetkinen, onko toi väri... On se sama. Mitä jos tosta vedetään vaan noin? Itse asiassa toi on muuten ihan paskasti vedetty. Miksei se menisi tästä suoraan? Nyt noi kiertää turhaa tuolta. Noin. Motorway! Vedetään tohon tommonen pikku tienpätkä. Aha. Okei. No siinä on nyt neljä kiinni ja tohon on varattu kaksi. Ja täältä itse asiassa tulee mukavasti lisää. Uskavaa siitä mäkeä ja... Oho. Noin. Ja tää nyt muuten, jos näitä on kolme tossa, niin ne varmaan riittäisi palveleen. Eikö tuo ylhäällä oli yksi? Juu, hitto. Olisikaan tosta pitänyt vetää sellainen niin kuin tonne suoraksi. No mut sitten ne kuitenkin ajais tänne. Tuolta kautta. Tarpeen tulle, joten... Joo. Motorit on vielä muuten käyttämättä. Se ei yleensä ole hyvä juttu. Jos niitä pitää taskussa liian kauan, mutta katsotaan. Ja tonne ilmestyi vihreä. Okei. Pitäisikö... Toi voi muuten aiheuttaa jotain tahattomia yhdistymisiä jonnekin. Ei vielä ainakaan, mutta joskus sitten. Se voi aiheuttaa jotain. Keltane. Okei. Ton vois välttää ehkä, jos vetäis tosta tien. Juu, ne sais erilleen. Oho. Noin. No. Ai niin, teille ei ole muuten nyt muuta reittiä, niin ilman kun sitä menee päin persettä.
Just. Hyvää rakentamista taas mulla. Hei, hyvää päivää. Mitäs toi? Jaa. Vertaaks tosta? Ei pysty. Oho. Noi. Tonne tuli lisää keltaisia ja itse asiassa nyt on tehtävä tää. Siinä on nyt toistaiseksi niin vähän porukkaa, että voidaan tehdä muutoksia. Hetkinen muuten, siltoja on yksi jäljellä. Motari. Ai siltoja, niin ei ole yhtään jäljellä. Joo, se olikin varastossa hetken aikaa toi. Totta noin. Mitä jos nämä vihreät lähtisikin niin kuin tosta? Oho, mitäs tää keltainen nyt tässä? Oikeastaan se pitäisi lähteä tohon suuntaan. Jaa, toi on vähän lassa tuolla. Hetkinen, noista junasta taitaa tulla nyt paljon enemmän kerralla porukkaa. Joo, ainakin tuohon vihreällä tuli ihan täyteen. Perkä, no niin. Elikäs. Hetkinen. Täällä on nyt vähän... Hei, koska tää on spaffannut tähän? Oho. Damn. Jos otetaan vähän motareita käyttöön, niin... Nää on yhdistynyt nyt vähän tahattomasti tähän jotenkin. Miksi noi vihreät on yleensäkään ai niin tuolta? Hää, damn. Okei, toi ei toimi. Jos noin menee suoraan tuonne. Noin. Okei, ja nyt sitten alkaa hahmottua vähän toi... Toi tilanne, niin tehdään motari tosta kaiken yli. No niin, mitä kaikkea mä rikoin tuolla äskeisellä? Ja tää on muuten nyt paskaliittymä tässä. Hetkinen. Jos tää voidaan erottaa tällä tavalla. Okei. Eli nyt noi pääsee tuolta omaa siltaa tonne ja sitten ne pääsee myös tonne. Vaikka siis toihan on muuten ihan turhaa, että ne tulis... Joo. Miksi ne oikeastaan haluais tonne mennä? Ja motari. Toi voi auttaa aika paljonkin kohta.
Hetkinen, jos tää oli mun paini, nyt tää meni ihan hyvin jo. Pitäisköhän vetää vähän... Täällä olisi nää niinku vapaana, 3. Jos vetäis motarilla tonne. Niitä on 2 varastossa. Oho. Totta. Hitsi, toi motari kulkee tonne. Mitä jos se olisikin kulkenut tähän esimerkiksi? Siitä jakautuisi näille 2. Olisiko tossa muuten... Eikö toi aika turha? No. Miks et sä... No niin. Jos vedetään tosta motari tohon. Ja käytännössä toivotaan parasta. Mitä? Mistä toi auto tuli? Ai täällä on yksi punainen mökki, joo. Olisiko traffic lights? Ei kun sillat on loppu. No niin, nyt saatiin Mumbai-kommuutteri, eli 1000 trippiä Mumbaissa. Okei. Okay. Häh, mikä muuttu? Oliko se toi? Joo, eli täällä alhaalla on vähän ongelmaa. No toi voi muuten auttaa. Jos laitetaan toi yksi talli tonne suuntaan, niin... Toisaalta... Hetkinen. Tää on kauhea sotku. Jos toi menis tosta ja... Joo. Niin toi olisi alun perin, tosta saa yhden tallin tonne suuntaan. Joo. Hei, tossa on muuten... Ikävä... Hetkinen. Eihän tänne johda mikään tie. Tai siis mikään... Mistään oikealta talleilta. Tää ilmestyi varmaan siinä, kun mä ihmettelin, mitä tapahtui. Vitsi. Yksi motari. Hei, tää pelastaa kaiken. Jos... Jos tehdään tommonen. Ja sitten... Nää palvelee 2 nää tallit. Noi menee... Ei kun joo! Jos tää kolmosmotari heitettäisiinkin kokonaan pois. No. Olisikohan näiltä talleilta varmaan paras vedellä? No, katsotaan miten käy. Kun ne vaan palvelee aikaisemmin tuota yhtä taloa, niin sen pitäisi olla ok. Ai niin, täällä on tää liikenneympyrä muuten. Se olisi aika... Onko se nykyään turha? Lähestulkoon. Ai niin, totakaan ei tarvitse yhdistää enää tohon. Joten tää liikenneympyrä olisi turha.
Ainakin mä luulisin. Katsotaan. Siinä ei enää ollut niin paljon liikennettä. Niin... Kun mä vähän haluaisin, niin tänne. Liikenneympyrän. Että voitaisiin yhdistää näitä keltaisia lisää. Oho. Mut tää on nyt te... Oho. Traffic lights. Okei. Alkaa näyttää toivottomalta. Pikkuhiljaa. Siltoja on yksi kappale. Auttaako se mitään? Toi on nyt niinku aivan kusessa. Ilmestyykö tää muuten tähän? Vitsi, jos en mä olisin poistamassa liikenneympyrää, niin tota ei olisi nyt. Okei. Okei. Hetkinen, täällä on näin paljon näitä vihreitä. Tuolla on lisää. Joten tarvitaanko tätä tietä oikeesti? Vähennetään ruuhkaa nyt. Jaha, tuo alhaalla muuten tikittää. Hei, mikä tää juttu on? Nää vihreät yhdistyy nytten... tuolta jotenkin. Miksi tää on olemassa? Oi paska, nyt vihreät on joka paikassa jumissa. Okei, tuolla joku... Kai, olikohan tuolla mitään selitystä tuolle tielle, että oliko sillä joku ajatus aikanaan ollut? Miksei toi ole yhdistetty muuten noin? Ai niin, joo. Okei, tää hajoo käsiin. Ehkä aika monesta kohtaa ihan justiinsa. Kolmas motari olisi periaatteessa turha. Voitaisinko sillä pelastaa jotain? Toi alkaa täyttyä. Poistetaan kolmos motari ja se vastuu siirtyy nyt tuonne muualle. Mut se ei varmaan poistu tarpeeksi nopeeta. Yes. Oho, jaha, tarpeeksi taas tekee näitä omiansa. Tässä on tämmönen chanssi. Saadaan tohon vähän apuja. Tai sitten tukitaan entistä pahemmin, mutta siis joka tapauksessa yritetään jotain. Niin näänkee muuten tonnekin. Joo. Okei, elikkä... tossa oli monta ongelmaa. Ai niin, mut keltaisen täytyy mennä tosta joka tapauksessa, eli juu. Ei tota voikaan välttää sitten. Ja nyt... Joo, siinä. Damn. Mut hei, 2105. Toi on aika... Aikas hyvä, jos tässä oli aikaisemmin jotain 700
melkein kolminkertaistettiin noin pisteet, niin mitäs nämä muuten challengeit? Ah, no niin, näkee ne. Unlimited road tiles. Mä luulen, että tollaan voikohan tuolla cheatata kuinka paljon. Start with each upgrade. No further upgrades are offered. Se on aika paha. Motorways require road tiles. Toi on uutta. Start with 5 motorways and no further motorways are offered. Itse asiassa tähän kenttään muuten 5 on aika... Yes. Half the number of road tiles each week. Okei, okay, ja motorwaykin tarvii road tileseja, niin... Noin yhdessä aika killeri. Kato taas vie toi top 15%. Eli toihan meni ihan mielettömän hyvin. Joo. Mut hei, mitään. Hei, siinä oli päivän Motorways-jakso ja jatkellaan taas jossain vaiheessa. Seuraavaksi varmaan viikliä sitten ja kunhan tästä nyt saa tätä, jos saisi tätä tietokonenurkkaa vähän parempaan kuosiin, niin ehkä saisi screen screeninkin takaisin ja Kaijulle tekisi jotain ja yleisesti parantaisi sitä taas. Mutta ei mitään, hei, kiitoksia katselemisesta ja se on moro.